Kiitos. Kokeile toimiks tää Suomessakin. Sille tum tum. Hyvä. Onks teillä ollut kivat muotiviikot? Aika pervoa, että mä ehkä maailman epämuodikkaimmat jätkät vaattiin klousaamaan tää muotiviikko, mut what can you do? Hei, kiitos paljon, oli kiva tulla studion pölyistä vähän tänne ihmisten ilmoille ja päästään taas sitten nauttimaan näistä hedelmistä sinne miksauspöydän äärelle ja esitämme Rikun kanssa kappaleen, joka olisi voinut tänään olla jääkiekkoottelun tulos, mutta se tulos olikin paljon rumempi loppujen lopuksi. Tää on 6-0 meidän tokalta levylle. Baby, you are the one. I can feel it inside my bones. Maybe in the long run you'll finally feel it so. You say you don't know if you honestly want my love. With their abs, that's cool.